Ramboll is a leading international engineering, design and consultancy company. They work across the following markets: buildings, transport, planning and urban design, water, environment and health, energy and management consulting. Ramboll employs more than 15,000 experts globally in 35 countries. Helsinki Central Library, Oodi, is the city's new landmark with its glass and steel structures and wooden facade. The extraordinary shape and structure of the building proved challenging to designers of different disciplines. The energy-efficient library is a masterpiece of architecture and engineering. Olen tällä hetkellä johtava asiantuntija LVI-tekniikan osalta ja tätä ennen mä toimin 3 vuotta projektinjohtajana. Tehtävänäni oli suurten LVI-suunnitteluprojektien läpivieminen. Oodi-projektissa Rambollilla oli 3 roolia, eli meillä oli rakennuttamistehtävät, me oltiin sen hankkeen rakennesuunnittelija ja sitten meillä oli tämä LVIA-tekniikan suunnittelu. Tämän hankkeen erikoispiirteinen oli tietysti tämä kaunis arkkitehtuuri ja se johti siihen, että rakenneratkaisusta tehtiin täysin uniikki. Tämä uniikki rakenneratkaisu johti sitten siihen, että myös LV-tekniikkaan tuli paljon heijastuksia, jotka piti tehdä normaalisti poikkeavalla tavalla. The frame of the Oodi building is supported by 2 steel arcs of over 100 meters. This unique steel bridge structure enables structural movements which had to be taken into account into the ventilation and piping design. The 3rd floor of the building is completely surrounded by large glass surfaces in all directions. In order to protect against excess solar gain, details in the building's windows have been designed to be both aesthetic and functional. The building services design makes clever use of the hidden space created by the architecture. In order to highlight its open design, the 3rd floor was kept clean of any visible MEP technology. All MEP systems have been cleverly installed in the raised space between the 2nd and the 3rd floors and in the 2nd floor ceiling. Mallin tämän suunnittelun käyttö tässä hankkeessa oli niin kuin ihan oleellinen asia. Eli tässä niin kuin arkkitehti ja rakennussuunnittelu, LV ja sähkösuunnittelu, kaikki tekivät mallintavaa suunnittelua. Ja heti alusta pitää, niin meillä oli niin kuin yhdistelmämalli, jota ylläpidettiin koko hankkeen ajan. Ja se yhdistelmämallin avulla suunnittelu oli jostain ainoa vaihtoehto näiden hankalien ja monimutkaisten asioiden niin kuin tutkimiseksi ja yhteensovittamiseksi. No, tällaisessa suuressa hankkeessa ja monimutkaisessa hankkeessa niin se suunnittelu olisi ollut käytännössä mahdotonta tai poikkeuksellisen vaikeaa ilman MagiCADin ja mallintavan suunnittelun käyttöä. Että kyllä niin kuin mallin käyttäminen kaikkien niiden arkkitehti- ja rakenneratkaisujen havainnollistamisessa niin se oli ihan must. Se hankkeen toteuttaminen, niin siellä olisi tullut paljon yllätyksiä rakennusvaiheessa, jos niitä olisi voitu tutkia näitä asioita hyvin suunnitteluvaiheessa mallin avulla. Tietomallisuunnittelu, jossa niin kun sitten niin kun sitä käytettiin niin kun koko ajan hyödyksi ja sitä niin kun periaatteessa sen avulla pystyttiin niin kun poistamaan ne törmäilyt siten, että esimerkiksi niin kun työmaan aikana niin meidän LV-suunnittelijoita ei kutsuttu työmaalle kertaakaan sitä varten, että siellä on jotain risteilyjä tai törmäilyjä, että kanavat törmäisi väärään rakenteeseen, vaan nämä kaikki törmäilyt ne löydettiin jo suunnitteluvaiheessa ja ne pystyttiin korjaamaan ja poistamaan sieltä MagiCADin ja tämmöisten tietomallisuunnittelun proseduurien kautta.